No niin, ja tervetuloa taas pitkästä aikaa levyarvostelujen pari ja historiaa. Minähän olen käynyt tässä varmaan puoli vuotta jo läpi semmoista bändiä kuin Drawing the Line, ja nyt sitten minä kävin tuossa viikonloppuna niin yhden levyn taas läpi. Nyt ollaan vuodessa 2018. Eli Cursed Below the Waves on levyn nimi ja 2018 ilmestynyt, 37 minuuttia 7 biisiä. No sen verran täytyy sanoa, että Art Goldshan on tämän bändin se pääjehu, oikeastaan koko jätkä on koko bändin, niin kuin sillä on aina vähän noita vierailijoita tietenkin tuossa line-upissa. Semmoinen henkilö on tämä, kun Pasi Lysk on rummussa, nyt ei kaikkia olekaan koneella tehty. Ja se kyllä huomaa. From the Ocean, eli The Ancient Return, 9 minuuttia 11. Sanotaanko näin, että Drawing the Line on parantunut siitä, mitä ensimmäiset levyt oli, että kyllä tyypillä niin kuin on jonkunlainen black metallin tunnelmallinen tyyli. Tämäkin 9 minuuttia 11, niin se voi olla jonkun mielestä pitkä, mutta välillä on semmoista hienoa, sitä ambient syntikka melodioita, mutta sitten sitä raakaa black metallia, eli raakaa laulua, ja semmoistahan siinä riittää. Sitten kakkosbiisi, Peak of Bone at the Red Mantle of the King, sulussa Architetus Dux, 4.30, aika paljon samaa tyyliä mitä edellisetkin, eli ollaan raassa black metallin puolella, että soundia, siinä on myös semmoista tremolo-soundia, että vaikka ilmeisesti tyyppi on tehnyt kaikki musiikit lähestulkoon koneella tai koneellisesti, niin kuitenkin semmoinen black metallinen tunnelma on sitten läsnä, eli ihan ok. Sitten Phantasm of a Frozen Dream, 6.08, ihan ok tämäkin, että tietenkin jos tykkää tämmöistä black metallista, niin se on kyllä varmaa, että tämä ei niin kuin semmoiselle, jotka ei tämmöisestä näin raasta black metallista tykkää, niin en suosittele. Mutta kuitenkin hyvä. Sitten Crashing Akais, The Sorrows and the Oblivion, 2.30, ihan semmoinen lyhyt sibale. Ehkä perus black metallia, mutta siis kuitenkin tätä mystistä tunnelmaa. Sitten lähdetään vitosbiisi, The Night Will Drink the World, 5.41. Joo, jatkuu samalla tyylillä oikeastaan koko levy, että mitään semmoista erikoista ei, eikä hienoja melodioja ei tässä kyllä levyllä ole. No sitten toi Cursed Below the Waves, 6.05. Ehkä voisin sanoa, että tämä on levyn paras biisi. Mutta tässä sitten taas huomaa sen, että Argots on kyllä tämän alueesta oman lajinsa taitaja, että ei siis niin kuin semmoisia, mitä ensimmäiset demot ja nämä niin oli, niin semmoisia underground black metal -meininkiä tässä ei ole. Että siis kuitenkin ihan laadukasta kamaa. Sitten viimeinen biisi, Sailing Drowned, Forgotten Seas, A New World, 3.26. Ihan ok lopetusbiisi, että kaiken kaikkiaan voi sanoa, että tämä on simppeli, keskinkertaista. Sitten tässä on tämä levyn kansi, se on aika mystinen. Ja niin kuin tietää, että bändi on tehnyt ihan helvetisti levyjä, niin kyllä tämä ihan niin kuin semmoisena menettelee. Toisaalta itse en tästä Drawing the Line black metal -tyylistä niin hirveästi ole niin kuin nykyään enää pitänyt. Eli kuitenkin teemathan on yleensäkin satanismi, vampirismi ja okkultismi, tummat ajatukset. Mutta jos miettii niin kuin kokonaisuudessaan, niin kyllä niin kuin jos niin kuin esikappaleita tai siis esibändejä miettii, niin kyllähän niin kuin Satanic Warmaster, Mutilationion ja Sarkeisti niin samaan tyylistä, ja jos tämän genren ystävä on, niin kyllä sitten kuitenkin suosittelen, ja olen myös itsekin sitä mieltä, että levy on ihan ok kuunneltava, että ei tämä mikään huono ole. Ja niin kuin minä annan niin kuin näistä pisteitä aina levyistä, niin annan tälle Drawing the Lightin levylle, niin kyllä minä tälle annan niin mietin pitkään, että kyllä se 3/5, eli ihan ok levy.
jos miettii niin kuin ensimmäisiä levyjä. Eli nyt sitten tämä aika pitkälle mennään sitten seuraava onkin sitten tota niin, varmaan ylihuomenna tulee sitten niin tota, on seuraava, eli on Astral Wings of Amberic Shadows. Mutta joka tapauksessa niin ihan ok, että voin suositella lämpimästi, eli Arcot ja Corset Below the Waves, niin tota 3/5. Ottakaa ihmeessä kuuntelua. Kiitos.